Moro, tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa värkkäillään pikkusen Ivecoa, eli en minä oo kerinyt kauheasti touhuta tämän auton kanssa. Mutta kun käynyt laittaa tankin täyteen dieseliä ja sit sinne on poppy hankittu ja Scanian lääkä on hommattu. En oo kurkannut edes konepeito alle. Seuraavaksi voitais vähän lähteä selvittämään. Ottais nämä logot pois ja tai ihan seuraavana katsotaan tuonne konepeli alle. Ja sitä ennen laitetaan tämä käynti. Ja varmasti on spedejä. Varmasti on spedejä vaihtaa IVK Scanian merkki, mutta minä ainakin niin toope, minä en ymmärrä mitään näistä vehkeistä, niin minulle se on selkeä Scania. Ei, IVK:kin on kyllä aika kova peli. Joo, kun kyllä minä sen verran tien kuorma-autosta, että se pitäisi olla joku muu kuin IVK. Että kyllähän se niinku pitäisi olla esimerkiksi Scania. Ja tää on taas seissyt niin kauan tää auto. Et saa nähdä miten se pärähtää käyntiin. Ai että kun lähti mukavasti. Ei oo jarrupaineetkaan kadonnut, mutta yksi täällä on sitten mikä vuotaa. Jännä, se ei nyt kylmänä suhise, mutta tuo kytkimen niinku se paineilma. Onks sekin nyt työsylinteri? Miten tämä aukeaa? Tuo on vähän rikki tuolta. Noi. Niin. Täytäpäs tuohon puhelin. Puhelin ihan vaan, että minä näen, että onko se. Vittu! Kyllähän se oli. Sitä voisi melkein. Melkein ottaa jonkun numerosarja ylös ja lähteä selvittää, että saapko siihen korjaussarjoon. Mutta niin tosissaan, niin veivataan tämä hytti pystyy. Kun niin tottahan toki se kiinnostaa, että ihan niinku kattoo peli alle, että onko sillä moottoriöljyä? Sitten minä haluan kyllä nähdä tämän turboahtimen, että minkälainen kissan vieru se on. Vai onko se iso? Kuvittelisin, että eikö se tästä nouse hytti. Vielä ei tapahdu mitään. Hei, nyt alkoi hytti nousta. Minä en tiedä miksi tuo näyttää siltä, että tuo kyllä IVK:n hytti kaattuu tuohon maapalloa vasti. Kyllä saa pumpata. Tuliko rajaa vastaan? Tuli. Siinä on turbo. On sillä kyllä kokoa. Ehken.
Komia on moottori. Pakollinen soundcheckki. Yritän sitä öljytikkua nyt etsiä, mutta siis hei, kommentoikaa mitä nämä napit on. Nuohan pääsee painamaan vaikka hytti alhaallakin. En uskalla nyt painaa, ettei käy vaikka sillä lailla, että tuo tippuu alas ja leikkaa minun pään niinku giljotiini. No ei siinä semmoista voi tapahtua, kun se on tuo ihan oma järjestelmänsä tuo, mutta ei vaiska. En viiti painaa, kun en tiedä mikä on. Niin. Täällä on öljyvuoto. Kiristetään se liitos, koska no tuolla on pientä öljyvuotoa, mutta se on erittäin hyvin pientä. Nyt minä löysin öljytikun. Eli se on tieten täältä, mistä myöskin lisätään tuolta öljyä. Niin vähän arvelin niin, että se olisi joko täällä tai sitten tuolla. Ja siellähän se on. Ei vaan pistänyt silmään silloin heti. Mutta nyt kiristetään tuo. Sitä on joku jo muuten joskus kiristänä. Se on joku öljykanava. Pitäisi varmaan aukasta ensin, että näkee. Koitetaanhan saa aakinemme. Joo. Ei se niinkään löysälläkään ollut tuo. Mutta on se tieten mielenkiintoista myös se, että miksikä se sieltä vuotelloo. Ei siinä mitään semmoista järeellistä syytä oo ehkä. Olisiko se liian löysällä vaan tai jotain. Laitetaan vähän tiukemmalle. Joo, se oli minä sanoisin varmaan, että se oli vähän löysällä. Sehän auki käytetty, kun se on hitsattu. Hitsattu tuolta tuota öljyn putkea ja se oli tuo jälki aiemmin tuossa kohti. Se on varmaan jollakin jakareilla. Elikkä Maajussin sorvilla. Käännetty! Tullut tuommonen lipsijälki. Lipsautusjälki. Siitä muuten kun sanoit, että ei saa olla kytkin pohjassa kuormaa tulla, kun käännistään, niin ei lähde ilman kytkintä käyntiin. Tai sitten nyt taitaa olla, että ei lähde käyntiin kuin hytti pystyssä, mutta kuunnelkaas tämä. Kytkin vuottaa solkenaan. Juu, siellä on tuo valo, se ei siksi varmaan anna käännistä. Peijakas, olisi ollut kiva nähdä se. Olisi ollut niin mukava nähdä se, että vuotaako se. Vuottaako se öljyputki vielä? Joo, ei se anna päättää. Kaikkea sitä oppii, kun vanhaksi elää. Muita öljyvuotoja ei oo. Siis tuollahan on nuo sähkösuojaputket. Tai onko nyt paineilmaletkuja, mitä ikinä onkaan. Mutta nämä suojaputket on ihan viisvassa öljyssä, kun se on tuo valutellut sinne. Ja. Kun tämä puolihan on sitten ihan kuiva. Ja tätä kuuskulaa pyöräytä pikkusen tiukemmalle, koska jos se on öljyä vuotanut, niin se on vuotanut myös ahtopainetta. Sitten ehdottomasti myös laita comments, jos haluat nähdä. Kunhan tästä nyt lumeet alkaa sulaa, niin tämähän voitais oikein hemmotella oikeasti kliiniksi. Ivecon moottori. On se kuitenkin melkein kumminsin moottori. Oho! Meinaas taas tippua puhelin. Peijakas. Lähteekö se sieltä tulemaan? Kyllä lähtee. Sehän tulee hyvinkin maltillista vauhtia sieltä. Kyllä tulee maltilla.
ihan niinku ei tulisi ollenkaan. Kai se sieltä tulloo ajan kanssa. Se kyllä pysähtyi nyt. Nämä ovet täällä niin painona. Tämä on kyllä niin harjoittelua tämä metsin kuorma-autolla. Että voi moro. Hänen nyt alas siitä. Äijällä jäi hytti pystyyn. Mitä ihmettä? Hei. Nyt minä hoksasin. Näin. Sehän pitää veivata alas. Minä kun ajattelin, että... Tuleeko se? Ei. Se pitää vetkuttua alas tuo. Joo. Se on 2 tuommoista akkua. Akkua ja... Sehän on 12 voltin systeemi, kun se on kytkitty miinuksesta miinukseen. Perätetään käänttiin tämä. Nyt koplataan. Tuo kyllä vuottaa todella paljon tämä. Oikeesti. Pistetään siihen vähän kapulaa rattaisiin, niin nähdään miten mistä kohti se vuottaa sieltä. Tuleeko sieltä varren juuresta vai? Ihan hulluna tulloo tuolta. Nyt me tehdäänkin niin kuin sillä on oikeesti on oikeita kurmaatuukkuja ihan varmana. On siellä niin. Kuvataanpa joku, jos haluaa auttaa, niin saa linkata tänne video, että mistä minä saan siihen oikeat tiivisteet. Sehän tuo... Siinäpä se alkaa näkyä. Tuommoinen malli se on. Vai sitten, että... Ostanko minä uuden tämän sylkä? Se ei kuitenkaan saa olla tuommoinen. Mulla on käynyt useamman kerran niin, että jos minä on semmoista tuota... kytkimen polkua paljon. Niin jarrupaine tippuu liian alas ja eipä se tuolla vaikka ajeliskin, niin ei se varmaan taida haitata. Muuten kuin sitten, että vaikka silloin kerran kun se jotakin hällyytti ja minä pistin kävärin päälle tai pyssäytin kovaa vehkeä, niin halavaantui silloin ekalla reissulla. Sillä ei ehkä ei oo reikiä, tämä on hirmu rumaa tämä. Miten tämä oli näin maalattu tämä? Ei se tuokkaa kyllä hyvän näköinen on. Kyllä se on ihan liima. Minä ensin vaan katsoin. Tuosta lähti vaan muoli. Se nyt ei haittaa. Lähdetään katsoa TKN-tilasta, että onko meillä liimanpoistolaikkaa täällä. Mahtaa olla kyllä hallilla se taas. Tämä on muuten muutenkin niin aivan säädittävä kuorma-auto. Niin kuin minä tiedostan sen itse, mutta... Siis sillä niin kuin oikeaan työntekoon ja näin, mutta... Tämä on meitsille ihan hyvää minun harrastuksiin. Ja se on hyvä pääasia, että siellä on tuommoinen moottori ja hyvät sävelet. Tämä se on tämä tekninen tila, on semmoinen hävityksen kauhistus. Ja... Tämä on joskus ollut vähän siistimpi. Nyt meitä rassaajia on niin monta, että se ei ole itselläkään mikään hirmu hyvä motivaatio. Tämän siivoukseen ollut, mutta... Noita vinnintä näyttää, kun Jonnet soittelee sitten. Meikä... Joskus sillä aikoinaan mietin, että älä vuokrausfirmaa pyörittää, niin tuommosia vuokrataan ja sitten oma puhelinnumero.
sen täällä yrityksen alkuajoilta. Meikä teki ankarasti Facebook-markkinointia. En tiedä, oliko se mitään hyvää markkinointia, mutta sieltä tuli tosi paljon töitä Facebookin kautta. Käyköhän kattoo Facebookista LV-putkima. Sitten minähän on tuo vastuukropin jäsen on. On. Niin minä et jos sillä olisi ollut tarroja, mutta kun nämä tarrat nyt mitä täällä on, niin nämä kyllä menee driftingin autoa. Tämmönen firma kuin LV-putkiva lähti driftingin. Sanotaan yksi isoimpia sponsoreita on. Ja tämähän on meitsin firma. Minulla ei vaan hirmu näkyvät on nämä tarrat nykyisin autossa. Sille lukkee vaan tuommoinen. Ja Päijät-Hämeen seudulla touhuaan. Minullahan monta vuotta oli tuommoiset ihan hirmu näkyvät tarrat auton kyljessä, mutta nyt oikeastaan sitten kun tämä somehomma alkoi, niin tavallaan saa sen rauhan sinne autohyttiin sillä, kun ei oo kissan kokoisilla kirjaimilla, että minä huomasin sen, kun niin paljon ihmiset tööttäili liikenteessä ja morotteli, että minä otan nuo tarrat pois, että ne ei kaikki huomaa, että sillä on Mauno. Tuohan muuten olo ostaessa tuo tiossa, että tuo on rikki, ja sitten minä sanoinkin, että ei, minä korjaan sen. Tähän voisi laittaa kesemällä LED-valot, mutta tuo on kyllä niin justiin tämmönen amatööri, joka alkaa kuorma autoilleen, niin kun ei hoksaa kattoo. Niin. Minä en tiedä, tuo ei ole välttämättä hirmu hyvä juttu, että tuo on tuollain taipunut. En löytänyt sitä liivanpoistolaikkaa. Sitten yksi, niin veljet, niin minä kysyn teiltä, että poistanko minä? Eikös täältä paineilmapistolilla saa sen kosteuden poistettua vai? Vai mitenkä on veljet? Muuten niin ihmeen liimalla liimattu. Näyttää heti tuolta, että alkaa lähteä tuo maali vaan mukana. Siihen voisi jonkun turbodiesel tarran laittaa, mutta katsotaan nyt onnistutaanko me tässä merkin vaiheessa. Mauno konepellin alla. Se on muuten eri nähti ihan oikeesti kohta, kun tulloo kevät. Ja se voi olla kuule, että minun kelkkailut on tälle talvelle kelkkailtu. Täältä alkaa lumeet lähteä ja sitten tänä talvena en taida käydä mitään pohjoisen reissua. Niin tuota, se voi olla, että kohta laitetaan lynksi merikonttiin ja otetaan sieltä moottoripyörät pois. Joo, tuommoisen vetää se, mitä nyt hyllyssä on. Tuo musta vähän huonosti erottuu sinne. Sitten ihan vaan tämmöset rautalanka kiristimetteen, millä laitan sen kiinni ja sitten heitän vielä liiman väliin. Onko tää teidän mielestä sama asia kuin se, että Pemariin laittais Mersun merki ja yrittäis, että Pemari on Mersu, kuin että IVK laittaa Scanian merki? Niin. Minä en tiedä. Tuo värisävy ainakin on minun mielestä ihan asiallinen kyllä. Tuosta kytkin sylinteristä, niin joo, saa kommenttia kyllä laittaa. Tää varmaan siltä Skubalta käy kysyä ainakin. Netistä katoin, niin löytyy tuota pelkkää sylinteriä 180. Tuo koko osa, et se ei oo kallis osa. Osaa, mutta se on jossakin. Ei oikein itellä ole tietoa, että mitä ne sitten on
semmoset paikat, mistä kuorma-autoosia kannattaa ostaa. Ei se firman vehe, kun tämäkin on, niin ei sitä oikein kannata minun mielestä mistä Kiinasta tilailla näitä. Hetkinen. Kato poika. Täällä on sen tunkin vars. Siitä voin kun rälläkällä kunnostaa vetää se tuon. Ai että, on hyvä. Se oli tuolla hytissä se tehty varsi, mille minä dunkkailin. Tää vähän outella tuossa, että se maali kuivuu. Vähän vedetä. Laitetaan nyt tuohonkin saranna. Joo. Kyllä se on Mauno on nyt on tehnyt kulkkaa miehen työn. Jos olisi kortti, niin ajelisin tuohon nesteelle ylpeänä, mutta kun ei ole, niin lähdetään tuohon closet-arealle vähän kuvailemaan näin Satisfying-pätkää. Tähän muuten sitten niin ensi kesänä, niin tai kelit kun lämpenee, niin pitäisikö se lava vettää mustaksi jollakin yksi komponentti maalilla. Tuonnehän voisi pikkusen ruosteestua. Jotakin vaikka verreksiä pyyhkästä ja vanthethan pitäisi maalata valkoiseksi. Eli renkaat pois ja sillai. Tämä koppihan on maalattu siniseksi, juu, jollakin 1K-paskalla kanssa. Ja tämä on täynnä, ei ole tehty niinku pohjatöitä siinä mielessä, että jos meinaa sitäkin kopin värin vaihtoa, niin se on ison työn takana tehdä tästä oikeesti hyvää. Mut nyt lähdetään ajelulle. Tämä pitäisi muuten kanssa tämä. Se suhissoo jonkun verran, niin se pitäisi uusata. Ja kattokaapa, tämä on oikeastikin, tätä vuokrataan myös ihan rallikuskeillekin. Siinä näkyy joissain mutkissa näitä, kun ne käy ralliautoja koeponnista. Täällä on käynyt ihan oikeasti isojakin nimiä. Siinä taas on puhki. Puhkikko on piikkipyörillä vejeetty. Satun siis asumaan paikassa, jonka vieressä on tämmönen tämä on meidän yksityistie, ja sitten tässä on 4 kilsoa on tietä, jonka varrella ei asu kukaan. Ja tätä sitten voipi vuokrata. Omat sulkumiehet täytyy olla JNE. Niin tuli vaan nyt mieleen tämmönen, kun tosiaan näitä kukkahattuhukkoa ja akkaa, niin on paljon enemmän mitä voisi ajatella. Niin. Ja kyllähän se tekisi mieli rekkamiehenä teleportata tuonne lähimmälle huoltoasemallekin, mutta ei missään nimessä nyt teleportata, jokuhan saattaisi luulla, että minähän olen sen sinne ajanut. Rupa pääsis ajamaan vähän rahtia. Ei mahtanut jäädä se, ei ole vielä kuulunut mitään se yksi salaajaremontti työmaa, mistä puhuin. Mutta tossa nyt muutama muu työmaa on jätevesi remontti, mikä on
vielä auki. Toista en oo tarjonnutkaan. Mitä? Niin, niitä on aika paljon niitä ralliautoja näkijä täällä. Eikö oo miesten vehe kuule? Kyllä tosi miehillä pitää olla kuorma-auto. Kyllä näin on. Tämä on mukava, kun tulloo kesää. Nyt on kello tuota... Mitäs se on? Se on 6:30 jo. Nyt alkaa tuota hämärtää, mutta että... Talvella on paljon sillä lailla, että ei pysty kuvatakaan kontsaa ollenkaan. Kun tuota... Tulee niin äkkiä pimeää, että onko se nyt pahimmillaan 3-4 aikaa tullut pimeää, että kyllä siinä iso ero on. Tuu tänne. Tiedätkö minkä merkkinen tämä on? Iveco. Lukeeko sinä Iveco? Niin, mutta ei ole keskustelua. Kyllä se nyt taitaa olla Scania. Niin, koska sä oot laittanut. Hei. Kiitos kun katsoit videon ja palataan seuraavassa videossa. Se on moro.